niska vai hullu? Ei kultapieni. Eero oli hyvä mies. Eiköhän me kaikki olla peritty suvuiltamme niin hyviä kuin huonojakin piirteitä. Mulla on ainakin ihan mukavia muistoja sun isästäsi. Me oltiin Sienimetsälläkin Eeron kanssa ja oli ihan mukavaa. Miksi et sä sit tykkää siitä? No eihän Leevikään tykkää Ismosta. Mä tarkoitin sitä vaan, että toiset ihmiset tykkää toisesta enemmän ja toisesta vähemmän. Kyllä Lasse Eerosta piti, älä huoli. Leevi, tuu. Anteeksi. Mekin taidetaan tästä lähteä. Otetaan joskus toiste uudestaan sitten. Anteeksi, jos me häiritään. Me vaan haluttiin tulla onnittelemaan uuden kodin johdosta. Oltiin tuossa Sievisillä syömässä, mutta siellä vähän pukkas perheriitaa päällä, niin oli parempi lähteä. Täällä ei ole riidoista tietoakaan. No niin, me vähän arveltiinkin. Sanokaa, jos te haluatte päästä meistä eroon. Ei tietenkään haluta. No, otatteko te viiniä? Kiitos. No ei mitään, peremmällä vaan. Jaha, joko vieraat lähti? Mikä ihme se on? Kun sä puhut mitä sattuu. Aina saa kärsiä ja hävetä. Ai, sekö meidän ongelma nykyään on, että mitä naapurit meistä ajattelee? Ei, kun se, että sä teet Eerosta hirviön. No sitähän se oli, Herran Jumala. Olihan se sitä, osittain ainakin. Eerolla oli mielenterveysongelmia, mutta sulla ei ole oikeutta moittia sitä jatkuvasti. Mä puolustan vaan ja ainoastaan Sievisten sukua. Mä en nimittäin halua, että ihmiset rupeaa ajattelemaan, että Severi saa nämä oudot juttunsa multa. Mietitkö sä yhtään, miltä Severistä tuntuu, kun sä moitit sen biologista isää? En mä nyt Eeroa silleen varsinaisesti haukkunut. Sä paitsi mä oon pyytänyt Severiltä anteeksi. Ai jaha, no saitko? Totta kai. No sain. Sä oot tommonen yliherkkä nipottaja niin kuin sinä. Eikä tommonen julma, ajattelematon moukka, niin kuin sinä. On tää kans. Ensin kutsutaan illalliselle ja sitten jätetään vieraat nälkään. Oliko Sievisillä vai kunnon draamaa? Jotain pientä. Mutta onneksi meillä on nyt kaikki hyvin. Ismo. Tässä ruoksi syönyt iltapalaa? Joo. Kuulkaas naiset. Nyt on aihetta juhlaan. Miksi? Tässä on oikein mustaa valkoisella siitä, että sun kotis on nyt virallisesti täällä. Yes. Hyvästi pakkolaitos. Mutsi, mitä se mulle nyt soittelee? No, jos sä vastaisit, niin ehkä se selviäisi. En mä tiedä. Se on kuitenkin kännissä. Luultavasti. Mutta teet tietysti niin kuin haluat. Ehkä Arja haluaa vaan tietää, kuinka sä oot viihtynyt meillä. Ehkä. Moi, Mutsi. Treenit meni ihmeen hyvin tänään. Joo, ja taivutuksetkin onnistu. Eikä lätkähdetty sohvalle niin kuin viimeksi. Sori kun mä kysyn, mut seukkaat sä kenenkään kaa? En. Onko sulla edes ketään mielessä? Joo, mut se on varattu. Harmi. Sä oot niin hauska, kiva ja lahjakas, että moni olisi onnellinen, jos sais susta poikaystävän. Ja säkin vai? Ehkä. Paitsi että mä en oo poika. Mut en mäkään oikeesti oo mikään. No, mitäs tykkäsit taustakuvasta? Mistä taustakuvasta? Siitä, minkä mä latasin tallen koneelle. Eikö sulki kuuma kolli? Joo. Noniin, mä arvasin, että sä tykkäät siitä. Mennään, meidän leffa alkaa. Mä kysyn Ismolta. Joo. Moi. No sähän juttelit äitis kanssa pitkään. Kannatti vastata. Se oli selvinpäin.
No mitä asiaa Arjalla oli? Kyseli kuulumisia, ihan niin kuin Ismo veikkas. Se oli tyytyväinen, kun mä asun sun luona. Ja lähetti sulle paljon terveisiä. Kiitos, mukava kuulla. Niin, ja mitä sun piti kysyä multa? Mut se haluaisi tulla Helsinkiin kattoo mua ja Liisaa, kuten hänet te on nähnyt pitkiin aikoihin. Ja sit se kysyi, voisiko se asua sen aikaa täällä. Täällä? Eihän se pakko ole meille tulla. Ehkä mutsi löytää jonkun toisenkin paikan. No ei missään tapauksessa. Siis onhan täällä tilaa. Ja saman katon alla me kaikki tutustutaan toisimme paljon paremmin. Ei, no, mutta onko tää nyt hyvä ajankohta? Siis, miksei olisi? Musta on tietysti hienoa, että Arja haluaa tavata sut. Mutta musta jotenkin pitäisi rauhoittaa tää tilanne. Nyt kun mekin ollaan tässä sovussa ja koko perhe koossa. Eiköhän tilanne rauhoitu jo sillä, ettei mutsilla ole rahaa matkustaa. Siru hei. Mä vaikka maksan sen Arjan matka, jos se on siitä kiinni. Mennäänkö? Mukavia löylyjä. Eli Cindy muutti siis takas Amandaan. Meille tuli vähän ongelmia sen asumisesta. No joo. Onhan se aika outoa, että tuoreen avioparin kotiin muuttaa toinen nainen. Tai siis eihän mä tietenkään tarkoita, että Ossi ja Cindy olisi... Mä tiedän, mitä sä tarkoitit. Kieltämättä se, että Cindy odottaa Ossin lasta, on melko kinkkistä. Miten sä kestät ton kaiken? Mä tulisin varmaan hulluksi. Tai no vähän olin jo. Sitä mä oonkin miettinyt, että mikä sai sut niin sekaisin? No siihen oli monia syitä, joihin mä en mielellään palaisi. Ymmärrän, eikä se asia mulle kuulukaan. Miltä se tuntuu, kun tulee hulluksi? Tapahtuuko se yhtäkkiä vai jotenkin vaivihkaa? No se nyt on varmaan aika yksilöllistä. Mutta mun mieli järkkyi sillai niin kuin pikkuhiljaa. Enkä mä huomannut mitään. Millaista se sitten on, kun menee ihan... No mä esimerkiksi kuvittelin, että joku seuraa mua. No jaa. Mut nyt se kaikki on onneksi takanapäin ja mä voin taas elää elämääni normaalisti Antin kanssa. Kippis. Kuis lempileiskuu? Ihan ok. Sikäli kun Jenni duuneelta ehtii. Entäs Cindy? Onko se vielä ihastunut suhun? En mä tiedä, oliko se. Onko ne raskaalla olevalla vähän tunteet heittelee. Oot sä pahoillas? Mistä? Siitä, että Cindy ihastui suhun tai että se lopetti sen. Mikä ihme kyselytunti tää on? Puhutaan mieluummin susta. Okei. Mulla on kerrankin kaikki hyvin. No, koska sä hääkellot soi. Katariina pääsi vasta sairaalasta, en mä halua kiirehtiä. Tunnusta nyt. Tunnusta. Sulla on joku suunnitelma. Ehkä. Mä tunnistan ton virneen. Mä menen nyt. No Siru, mitä sä haluaisit tehdä sun äitis kanssa sitten, kun se tulee tänne? Jos se tulee. Jos se tulee. Hei, ollaan nyt vähän positiivisia. Tai mitä te olette yleensä tykännyt tehdä, kun te olette yhdessä? Ei mitään. No, ehkä ei välttämättä tarvikaan tehdä mitään. Pääasia on se, että te saatte olla yhdessä. Moikka. Mulla on uutisia. Ei ole vaikea arvata mistä aiheesta. Jutelkaa te vaan ihan rauhassa. Iida lähetti mulle tekstari. Kato. Mieti, mitä eilen puhuttiin. Nähdään tänään Damissa. Mulla on sulle yllätys. Mistä te sit puhuitte? Siitä, että kuin hyvä poikaystävä musta tulisi. Iidalle vai? Mut sehän on varattu. Ja sä oot homo. Tai niin Iida ainakin luulee. Iida sanoi, että mä oon tosi kiva ja antoi ihan selkeästi ymmärtää, että se voisi olla kiinnostunut musta. Onneksi olkoon vaan.
Just kun mä sain meidän perhekuviot kuntoon, niin eiköhän Sirun äiti kömmi esiin ja uhkaa pilata kaikkea. No näinköhän se humalalta edes selviää Helsinkiin asti. Sillä on ilmeisesti joku kuiva kausi meneillään. No se nyt ei tarkoita yhtään mitään. Ja tuskin tää Arja edes haluaa kuluttaa viimeisiä viinarahojaan matkalippuun. No ei ehkä haluakaan, mutta Ismo lupas maksaa sen matkaa. Mä voi mitenkään estää se tänne tuloa. No sit vaan jatkat Sirun tädin esittämistä. Ja voihan se olla, ettei tää Arja humalaltaan huomaa, ettei se näytä samalta Liisalta kuin se, jonka se on nähnyt joskus vuosia sitten. No mut en mä tiedä siitä oikeasta Liisa Toiviosta tarpeeksi. Ja ajattele, jos Arja kysyi niistä valokuvista, jotka se lähetti Sirulle, jotka mä laitoin piiloon. Se jos mikä herättää Siru ja Ismo epäilyksiä. No sanot, että ne katos postissa. En mä kyllä usko, että se menee läpi. Ismolla on vielä niin tuoreessa muistissa se Pirkko-huijauksen paljastuminen. No sit sun ei auta muu kuin eliminoida ongelma. No, mut miten? No hoidat asiat vaan jotenkin sillä, että se nainen ei vaan tule tänne. Mut Arja on Sirun äiti. En mä halua, että Siru joutuu kärsiin mun valheista. Haluatko sä sit jäädä kiinni? Sähän osasit koota toi ilman ohjeitakin. Oot sä kyllä fiksu poika. Oliks mun iskäkin fiksu? No, olihan se. Mut sovitaanko, että puhutaan Lassesta isänä? Mut kun mun oikein iskan nimi on Eero. Severi Kulta, kun Eero on kuollut. Ja Lasse rakastaa sua ja se kovasti haluaisi olla sun oikea isä. No okei. Sopiskohan tää pyörä nyt tänne? No. Miltä se Eero näytti? Oliko silläkin ruskea tukka niin kuin mulla? Haluaisitko nähdä siitä kuvan? Joo. Katos. Eiks näytäkin ihan kiltiltä ja ystävälliseltä mieheltä? Jaha, heti aamusta kuten mun kuvia kattelut. Eero, mistäs toi kuva tänne ilmestyi? Tässä sen kuvia näyttelee. Severi halusi nähdä, miltä Eero näytti. Ei tässä mistään vakavammasta ole kysymys. Siru ei halua, että mä lähettäisin Arjalle rahaa. Mutsi vaan jois ne. Parempi, että lähetät sille valmiin lipun, jos kertaa haluat sen tänne kustantaa. Haluat sä itse, että Arja tulee tänne kylään? Ehkä en. Mutsi vaan pilais mun elämän. Niin kuin aina ennenkin. Kyllä ihminen pystyy muuttumaan, oli takana millainen riippuvuus hyvänsä. Sori vaan, mut mitä sä mistään riippuvuuksista tiedät? No paljonkin. Ja just siksi mä haluan, että sä antaisit äidilles mahdollisuuden. Niinhän mä oon antanutkin. Ja monta. Mut mikään ei silti koskaan muutu. Eiköhän me anneta Siru itse päättää. No totta kai, totta kai. Hei, mutta ehkä me autettaisiin Arja pysyvästi kuiville kutsumalla se tänne. Ai niin, kiitos vaan siitä viimeisestä. No, ei siinä nyt paljon mitään kiittelemistä ollut. Tunnelma nyt ei varsinaisesti ollut oikein katossa. Niin. Leevin, etenkin Eeron. Niin, kun Severi taitaa olla siinä iässä, että sitä kiinnostaa kovasti, että mistä se oikein on tänne maailmaan tullut. Ilmeisesti. Paolo tuolla just näyttelee Eeron kuvaa. No sehän on hyvä. Mitä niin hyvä? Nythän se rupeaa siitä varsinaisesti kyselemään. Ei, kun musta tuntuu, että siinä käy ihan päinvastoin. Nyt kun Severi on konkreettisesti nähnyt, että miltä Eero näyttää, niin se ei tunnu enää niin mystiseltä. Meinaatko, että kiinnostus lopahtuu? No eikö se sillä tavalla mene, että kaikki mikä on salattua, se on kiinnostavaa niin kauan kuin se on salattua. Toivottavasti olet oikeassa. Mä en kaipaa sitä hullua enempää meidän elämään. Varsinkin nyt, kun se on kuollut. Nyt sitten kotiutu. No pikkuhiljaa. Jenni sanoi, että se mun entinen huono on nyt taas vapaana, kun Sindikä ei enää asu teillä. Onko teillä jotain suunnitelmia sen suhteen? Ehkä uusi kämppistä ja... Hei, mua ei kiinnosta jutella mistään huoneesta. Niko... Mä siivosin sen huoneen sua varten. Tein sulle illallistakin, että sun olisi kiva palata sairaalasta kotiin.
Sit sä ootkin päättänyt muuttaa Antiolla. Tosta noin vaan. Eikö me voitais vaan unohtaa menneet ja jatkaa eteenpäin ystävinä? Ei. Mua ei mikään ystävyys sun kanssa kiinnosta. Mä menen kauppaan ruokin lapsi. Hei, mitä sä hommaat? Mä tanssitan mun ihanaa rouvaa. No ei todellakaan kiinnosta, kun sä oot tommonen... Törpö, mä tiedän. Mä tässä tajusin, että mun asenne on ollut hieman jyrkkä tässä Severi-asiassa. Muites pakottaa useammin sut viemään roskat ulos, kun sä tuut sillä matkalla tolkkuihin. Kyllä sun mies osaa katsoa asiaa myös toisesta vinkkelistä, kun sille antaa tarpeeksi aikaa. Voi mun hidas älystä pikku möllikkää. Oliks toi anteeksianto? Tavallaan. Älä osta koko kauppaa tyhjäksi. Mun kortilla. Moi. Moi. Hei, mulla on vielä vähän kesken. Täältä yksi tärkeä paketti tulossa mukaan. Mutta vie vaan ne etukäteen, tää on nimittäin aika painava. No. Arja Honkanen Ilmajokki. Noniin, valmista tuli. Vielä tämä tästä. Ja tähän pitää sitten viedä perille kotiovelle asti. Asia selvä. Kiitti. Leevi siis haluu keskipiä. Just. Eiköhän Leevi vois pikkuhiljaa mennä omaan kotiin syömään. Ei kun se niska on matkalla. No. Toivottavasti se niska palaa pikkuhiljaa kotiin, niin se vois muuttaa meiltä kokonaan pois. Leevi niska sanoi, että se tuo Leeville tuliaiseksi tuon autoradan. Jukra. No se on sitten tosi kiva iskä. Se nimi on Eero. Eero. Niin kuin munkin oikein niskan nimi. Ja molemmat on tosi kivoja. Just. No onks mä sitten ihan tyhmä? Et, mut mä toivon sitten, että Eero elää. Todellakaan toivo. Kun sä kuulet, millainen mies se todellisuudessa oli. Moi. Kiva nähdä. Meistäkin on kiva nähdä sut. Arni, tässä on Tale. Ja Tale, tässä on Arni. Moi. Moi. Ihanaa, että onnistuu näin lyhyellä varoitusajalla. Me hakee jotain juomista. Teillä varmaan paljon yhteistä. Just tällaista tavallista arkea mä oonkin kaivannut. Sun kanssas. Sun kanssa arki ei ole tavallista. No ei ollut ainakaan silloin, kun mun arke oli vainata itse itteeni. Siis ajattele, että mä itse lähetin kaikki ne mun saanut uhkausviestit. Onneksi ne ajat on lopullisesti ohi.